Morjesta vaan. Minä olen seniori tubettaja. Esittelen kanavallani karavaan matkojamme ja kerron reissuvinkkejä katsojille. Kanavaltani saavat monipuolista tietoa kaikki matkausta pitävät henkilöt. Tervetuloa viihtymään tällä kertaa mukaan ja matkaan, kun nyt lähdemme Camping Tamminiemeen Loviisaan vapunviettoon ja sieltä käsin sitten käyn polkupyörällä tutustumassa Loviisan kaupunkiinkin ja sataman palveluihin. Huomenta vaan täältä Nastolasta 34. vapunaattona. Sellaisesta 8 asteen lämmöstä aurinko paistaa ja taivas on sininen. Olen tuossa omalta osaltani täyttänyt autoa omilla tarvikkeilla ja ollaan lähdössä tuonne Camping Tamminiemeen Loviisaan. Lähdimme ajamaan täältä Artjärven kautta sinne ja tässä matkan varrelle sitten jäi tämä SFC Lahden alue Vuorenmäki. Automatkahan tänne Loviisaan Lahdesta kestää reilun tunnin ja se on ihan mukava ajella pitkin maalaisteitä. Nythän me olemme sitten tässä Loviisan rantatiellä, kapteenin tiellä ja kohta siihen tulee meidän näkyselle nämä uimakopit, mitkä ovat varmasti varsin mukavat kesäaikana uimassa kävijöille. Tässä näkyy olevan rillikioskikin aivan camping-alueen läheisyydessä. Nyt olemme saapuneet kapteenin tie yhteen Loviisassa ja Camping Tamminiemeen. Tässä jäimme toisten autojen perään ja minä siitä käppäilin sitten respaan ilmoittautumaan, niin kuin on tietysti aina tapana. Ja sieltä saimme ohjeet, miten tulee etsiä oma paikkamme ja tässähän me nyt menemme sitten paikkaan numero 2. Joo, ei mitään. On kyllä ihan suora toinen puoli ainakin. No. Joo. Ihan päästiin näköjällä paikalle. Tämä Camping Tamminiemihän on 59 paikkainen käsittääkseni ja sitten täällä on se Villa Björksteen, missä on huoneita vuokrattavana. Alueella on työllistettynä nuorisopajalta 20-30 kesätyöntekijää, jotka hoitelevat tätä laajaa aluetta, näitä nurmialueita ynnä muita pensaita, kukkia, siivoavat sen Villa Björksteinin paikkoja ynnä muita paikkoja. Reseptionissa täällä on vakituisesti kesäaikana työssä 6 henkilöä. Paikkahan on auki sitten toukokuun alusta tuonne syyskuun puoleen väliin. Tänne Hauenmajaa on kaikilla vapaa pääsy ja käydessäni siellä molemmilla kerroilla oli henkilöitä istumassa täällä ja nauttimassa merellisistä tuoksuista ja näkymistä. Ja tämä sisätila on varsin mainio myös kaiken näköiseen rupatteluun. Tässä terassilla voi istua näillä tuoleilla ja ihastella maisemia. Piknikkituolit ja pöytä myös tässä toisella puolen. Nuo karavan paikat oli ihan sopivan kokoiset täällä ja täällä on muuten aika paljon vielä väliä ja tilaa, kuten tästä näemme. Täällä on rillipaikka sitten rannassa ja
Tuossa kohta pääsemme ihastelemaan tätä riippukeinoa, missä varmasti on aivan mukava köllötellä kauniina kesäpäivänä. Tamminiemen kämpinghän on nykyisin sitten Loviisan kaupungin hoitama, ja sen jälkeen kun Loviisan kaupunki on alkanut tätä hoitamaan, on täällä paljon korjattu ja uusittu näitä rakennuksia ja paikkoja. Nyt kävelen tänne kämpingalueen saunaa, ja täällä näyttää ihan uudelta ja hienolta. Tässä on alueen saunan suihkuhuone. Siinä on kaksi kappaletta suihkuja ja nättiä tuollaista marmorikuviolaattaa. Ja aukasen tuosta ton saunan oven. Savulausiovi näkyy olevan. Ja katsotaanpa tässä tää löylytila. Komeat lauteet siellä. Liekko tervaleppää aukeaa. Okay. Siinä kiuas, ja on muuten puukiuas sitten. Siellä on tulet. Sauna lämpiää. Väki pääsee kylpeen. Saunan edustalla on sitten tämä vilpola, missä voi vilvoitella löylyjen lomassa ja nautiskella juomiaan. Täälläkin päässä sitten on näitä vaunupaikkoja, autopaikkoja runsaasti. Ja todennäköisesti lehtipuut varjostavat ihan mukavasti kesällä, kuumana kesäpäivänä asukkaita. Kyllähän varmasti nämä ruohikkoalueet ja lehtipuut teetettävät runsaasti töitä näillä kesätyöntekijöillä, jos nämä halutaan hyvänä pitää. Kohta astelen tuonne Villabergsteinin kuistille, ja niiden hinnoista en osaa sanoa huoneiden hinnoista mitään, mutta kämpingalueen hinnat ovat 30 euroa vuorokausi, ja karavaan alennushan on siihen sitten 2 euroa. Ja hinnat sisältää 16 amperin takana olevan sähkön, keittiön vapaan käytön, saunan ilmaisen sekä pyykinpesukone on myös ihan ilmaiseksi vapaasti kaikkien käytettävissä sekä kuivuri. Huvimajakin löytyy täältä halukkaille, ja tästä sitten näkee tämän päärakennuksen molemmissa päissä. Niissä on sitten WC:t. Täällä vasemmalla puolella on WC:t naisille ja miehille, oikealla puolella liikuntaesteisille. Polkupyöriä voi alueelta vuokrata 4 euroa 4 tuntia. Miesten sekä naisten WC- ja suihkutiloissa on kummassakin 2 suihkua ja 2 pesuallasta, lisäksi 2 WC-tilaa. Siinä vähän ikään kuin tilataidetta luonnon omaa. Näkymä reseptionin ulkoveran. Nyt olen täällä alueen yhteiskeittiössä. Siinä näkyy olevan pesukone heti ja kuivuri, jenkkimallin jääkaappi. Sieltä löytyy sitten tiskiallasta ja kahvinkeitintä ynnä muuta. Ja onhan täällä toki sitten sähkö, hella ja uuni ja mikroaaltuuni. Mikä ettei täällä pärjää. Käännän vielä tonne päin, niin olin kattovina, että ja oikeinhan mä näin. Siinä on vanha kunnon kakluuni. Tuossa oleva seurustelutila, hiljentymishuone, mikä milloinkin. Ja seinällä roikkuu vielä vanhanaikainen ryijy. Ja tuossahan meillä on sitten ihasteltavana sivusta vedettävä sohva nätillä kuvioidulla kankaalla. Täällä yhteisissä tiloissa on nyt TV auki. Ei ole kyllä ketään muita katsomassa kuin minä, mutta sitäkin pääsee näköjään täällä seuraamaan halutessa. Respa on aika nätti täällä sitten. Komea kukkakuvioinen tapetti siellä ja
näkyy olevan karavaanin jäsenisua alue ja siinäkin on komea kakluuni tuolla takana. Jäätelyä saa sitten kesällä täältä ja juominkeja. Respan yhteydessä sitten on toki tämä kahvilakin, mistä saa kahvia ja muita juomia ostettua. Ja joitakin leivonnaisia pullaa, keksiä, kakkua ja niin poispäin. Itse join siinä pullakahvit 3,5 €. Kaikki nämä tilat on täällä erittäin viihtyisiä ja valoisia. Ja voi sanoa ainakin itselleni niin hyvinkin niin kuin kotoisan oloisia. Itselleni ehkä senkin vuoksi kotoisan oloisia, kun asuin koko nuoruuteni puutaloissa. Tässä on nyt nähtävillä Volkswagen Grand California -retkiauto, joka oli neitsyt matkalla täällä. Ja siinä on vähän niin kuin saksalaista tekniikkaa ja ranskalaista eleganssia, jos asia voisi näin ilmaista. Näkymä auton ikkunasta oli aivan kuin olisi taulua katsellut. Yhdessä 5. vapun päivä. Camping Tamminiemi, Loviisa. Hyvää huomenta. Jos kaipaat kunnon näköaloja, niin isolla autolla tässä ne on 1, 2 ja 3 paikalla saatavilla. Tähän mahtuu isommatkin autot. Joo, minä otin tuolta alueelta lähtiessä lainaksi polkupyörän ja oma jäi kotiin. Ja läksin polkeen tänne keskustaan, tulin tähän satamaan. Ja vähän tuli rakeita ja pikkasen tuli kylmäkin tuossa matkalla, mutta kyllä mä tuossa yhden kaljan, niin meinaan ottaako tuon ravintolaan kulma tänään auennut. Ja katsotaan sitten, jaksanko tuonne kaupunkiin ajaa, jos tuossa vähän lämpiäis kottaa olla. Joo, siellä hätäsimmät on sitten veneensä laskenut jo vesille ja mikä ettei, ei tässä montaa päivää meni nää lämpee nää kelit ja alkaa veneily kesä. Karavaanareillakin on melkein aina ikuinen kesä, hehän ovat enemmän liikkeellä kuin veneilijät. Tää on ihan mukavan näköinen paikka tää sataman, että makasiinien kerran täällä. Tossa on tuo ravintolamakasiini vasemmalla. Siinä on sitten merenkulkumuseo, ketä sellainen aihe kiinnostaa. Täällä on varmaan lämpimänä kesäpäivänä viikonloppuisin melko kova sutina. Siltä ainakin vaikuttaisi puitteiden suhteen. Kysyttyäni aiheesta minulle selvisi, että täällä käy paljon väkeä päivittäin. Kahvila, ravintola, laiva, silta. Terassilla väki jo viihtyy, vaikka ei täällä mikään hirveen lämmin ole. Ihan viihtyisä tää ravintola täältä sisältä. Siinä se on sitten minun jalojuomani olut, millä ehkä selviän seuraavaan etappiin. Tässä mä nyt ajelen tällä vuokrapyörällä Ferrarilla täällä Loviisan katuja eteenpäin. Kyllähän tää tosi jäykkä pyörä on ajella, kun on ottunut sähköpyörällä ajamaan. Kyllä se tälläkin matka taittuu näköjään. Tuossa on tuollaan kiva puisto oikealla. Kesällä varmaan ihan mukava siellä käydä kävelemässä, kun tulee tuohon Kämpingtammeniemeen. Siinähän tuo komea Loviisan punatiilinen kirkko seistän näkottaa upealla paikalla. Alapuolella tässä on sitten kauppatoria. Ilmeisesti kaupungin talo. Kaupungin talo ja tori. Suomen lippu vapun kunniaksi.
Tässä vasemmalla oli minun mielikahvila Runda Munken, mutta se on nykyään Avorit nimellä ja ei tällä kertaa avoin. Joo, nyt ajelin alamäkeä tänne vanhaa Loviisaa ja kuvailen sitä vähän. Se on varmaan kivaa katseltavaa, tai aina on ollut. Puutalojahan täällä on sitten tien kahta puolen. Tuossa on mäkikuja ja tämä katu, mitä nyt ajelen, niin on Kuningattaren katu. Ja täältä sitten lähtee näitä sivukatuja useisiin eri suuntiin. Nyt tultiin soralle. Tässä tällainen entisään suuri aukko. Siinä vähän toiskerrapattuakin rakennusta. Tuossa mahtava luonnonkivistä muurattu piharakennus. Sitten olen Perämiehen kujan ja Puutarhakadun risteyksessä. Tuolla alhaalla siintelee jo meri taas. Sinne minäkin tässä suuntaan. Nyt ei enää pitkä matka ole kämpinkin. Siinä on uimaranta edessä uimakoppeineen. Tämähän näkyy kämpingillekin tämä alue. Näin upeista maisemista päästään sitten lähtemään. Tästä lähimme vielä tutkailemaan Porvooseen uuden matkaparkin, mikä sinne on tehty, ja samalla kävelimme Porvoon vanhassa kaupungissa muutaman tunnin ja nautiskelimme ilmapiiristä. Jossain välissä sieltä sitten vielä video erikseen tältä reissulta. Nyt se on vasta oikealle käskellä. Kiitos sinulle, jos maltoit katsella tämänkin videon loppuun asti. Peukuta, jos tykkäsit tästä videosta, tilaa kanavani, jos et ole vielä kanavani tilaaja. Seuraavaan videoon, morjens vaan!